Erittäin hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta ja lämmin kiitos siitä, että mut kutsuttiin tänne pitämään tämä puheenvuoro. On ollut ihan mahtavaa olla täällä pelikasvatuksen kesäpäivillä tänään, kuunnella kaikkia huikeita puheenvuoroja. Mä olen täällä istunut kuulokkeet korvilla ja vaan nyökkäillyt kauheasti, kun on tullut hirveästi hienoja ajatuksia nostettu esille ja kokemuksia ja käytäntöjä, mistä mäkin olen oppinut tosi paljon. Joten on kunnia olla täällä mukana. Mun otsikko tässä puheenvuorossa tänään on yhdenvertaisempaa pelitoimintaa nuorille. Miten ja miksi ei? Mutta alkuun pari sanaa siitä, että kuka oikeastaan olen, että vähän ehkä hahmotatte paremmin sitä, että mistä näkökulmasta mä tätä aihetta lähestyn. Mä oon pelikulttuurin tutkija. Työskentelen tällä hetkellä tutkijatohtorina Tampereen yliopistolla Game Research Labissa ja pelikulttuurien tutkimuksen huippuyksikössä. Ja mun omassa tutkimuksessa mä tutkin pelikulttuurista osallisuutta ja toimijuutta sekä yhdenvertaisuuskysymyksiä monista eri näkökulmista digitaalisessa pelaamisessa ja sitten tällä hetkellä myös erityisesti elektronisessa urheilussa. Mun oma väitöskirja valmistui reilu vuosi sitten kesäkuussa ja sen aiheena oli suomalaisnaisten digitaalinen pelaaminen. Turun yliopistoon digitaalisen kulttuurin oppiaineeseen tein tämän väitöskirjani ja siinä tarkastelin sitä, että millaisia näkökulmia liittyy suomalaisten naispelaajien pelikulttuuriseen osallisuuteen ja toimijuuteen, millaisia heidän pelaamiskäytännöt on ja millainen on heidän suhde pelaaja-identiteettiin. Ja sain ihan huikean määrän suomalaisia pelaavia naisia osallistumaan tähän mun väitöstutkimukseen, yhteensä noin 750. Tein siihen tällaisen verkkokyselyn, jossa oli 737 vastaajaa, ja sitten lisäksi tein vielä tällaisia laadullisia teemahaastatteluja, ja siihen osallistui 20 haastateltavaa. Ja omassa tutkimuksessa, vaikka puhun tänään nimenomaan ehkä enemmän nuorisotyön näkökulmasta ja nuorten pelitoiminnan näkökulmasta, niin tässä mun tutkimuksessa tarkasteltiin nimenomaan aikuisia suomalaisia pelaajanaisia, mutta toki nämä kokemukset on sovellettavissa myös nuoriin, joilla on vastaavia kokemuksia. Koska väitöskirjan viimeistely yhtenä keväänä ei ollut riittävä projekti, niin julkaisimme myös tällaisen kirjan kuin Pelit kulttuurina viime keväänä, joka on kokoelmateos, jossa tarkastellaan pelejä ja niihin liittyviä ilmiöitä laaja-alaisesti osana kulttuuria ja yhteiskuntaa. Ja tämän halusin nostaa tässä esille senkin takia, että jos teitä kiinnostaa, että mistä näkökulmista pelejä tarkastellaan nimenomaan pelikulttuurin tutkimuksen näkökulmasta, niin suosittelen tutustumaan tähän suomenkieliseen teokseen, joka löytyy aika hyvin kirjastoista, että sieltä voi lainata, jos haluatte tietää enemmän näistä niin kuin tutkimuksellisista monipuolisista lähestymistavoista yleisesti ottaen peleihin. Siellä on myös yhdenvertaisuusaiheesta, mutta myös paljon muuta. Se, mitä mä tutkin tällä hetkellä omassa tässä tutkijatohtorin roolissani, on erityisesti yhdenvertaisuus e-urheilussa, kuten mainitsin jo tuossa aiemmin. Ja tässä mä teen tutkimusyhteistyötä kahden toisen loistavan tutkijan kanssa, Maria Ruotsalaisen Jyväskylän yliopistosta ja Matilda Stoolin Åbo Akademiista. Meillä on useitakin tällaisia rinnakkaisia projekteja käynnissä, jotka on, no osa on nyt jo viimeistelyvaiheessa, mutta osa on vielä käynnissä parhaillaan. Muun muassa ollaan tehty tällainen e-urheilututkimuksen käsikirjaan tuleva kirjan luku, monimuotoisuus, yhdenvertaisuus ja mukaanottamiskysymyksistä elektronisessa urheilussa. Suomensin näin siis Diversity, Equity, Inclusion termi ryhmän, jota usein näistä kysymyksistä käytetään. Sitten sellainen tutkimus, mihin tämä mun tämänpäiväinen puheenvuoro aika pitkälti pohjaa, on tällainen, mitä me ollaan tehty suomalaisten e-urheiluorganisaatioiden parissa. Eli ollaan tutkittu sitä, että miten suomalaiset e-urheiluorganisaatiot viestii ja sitten taas toteuttaa tai ei toteuta yhdenvertaisuutta omassa toiminnassaan. Tämä oli sellainen, me analysoitiin suomalaisten
organisaatioiden verkkosivuja ja sitten meillä oli myös haastateltavia mukana tässä ja tutkittiin just sitä, että miten he kommunikoi ja toteuttaa yhdenvertaisuutta omassa toiminnassaan. Ja tällainen vastikään käynnistetty kolmas tutkimus, minkä haluan tässä erikseen mainita, on turvallisemman lanitilan rakentaminen, mikä on sellainen, mihin myös tulen tässä varmasti viittaamaan. Ja sitä toteutan yhdessä Mikko Meriläisen ja Maria Ruotsalaisen kanssa. Ja se liittyy tähän jo Essi Tainon aiemmin esittelemään Non-Toxic-projektiin. Eli heillä oli just itse asiassa viime viikon maanantaina tällainen hankkeen järjestämä Non-Toxic-lanitapahtuma nuorille, jossa panostettiin erityisesti turvallisemman tilan rakentamiseen. Ja sitten me saatiin olla tutkijoina siellä mukana ja tekemässä havainnointia. Ja sitten nyt kerätään vielä sitten siihen laniin osallistuneiden nuorten kokemuksia siitä, että miten se turvallisuus heidän omalla kohdalla toteutui. Eli näiden omien tutkimuksen sekä sitten myös joidenkin muiden tutkimusten pohjalta puhun nyt siitä, että miten yhdenvertaisempaa pelitoimintaa voidaan rakentaa ja sitten taas toisaalta, että miksi sitä ei tehdä, eli käytännössä millaisia haasteita esimerkiksi pelikasvatustoimijat voi kokea tämän yhdenvertaisuuden toteuttamiseen liittyen. Tässä on vielä listattuna nuo asiat, mitä tässä puheenvuorossa käsittelen. Puhun ensinnäkin siitä, että mitä se yhdenvertaisuus on. Että sehän on sellainen asia, mitä on nostettu tässä monessa puheenvuorossa tänäänkin esille. Ja on tietysti tärkeä arvo ja sellainen termi, joka tulee usein esille, kun järjestetään ylipäätään mitään esimerkiksi julkista toimintaa, nuorisotoimintaa. Oikeastaan mitä tahansa nykypäivänä, mutta et ajattelin, että käyn läpi myös lyhyesti sen, että miten sitä määritellään, mitä se oikeasti sitten on, se yhdenvertaisuus. Lyhyesti puhun siitä, että millaisia yhdenvertaisuusongelmia pelitoiminnassa on havaittu tutkimuksissa, millaisia ratkaisuja ongelmiin on ehdotettu ja kokeiltu sekä tutkimuksen näkökulmasta että sitten käytännössä näissä meidän tutkimissa organisaatioissa. Millaisia haasteita siihen yhdenvertaisuuden edistämiseen liittyy ja sit mitkä on tämän meidän tutkimuksen perusteella ne yhdenvertaisuuden edistämisen keskeisimmät osa-alueet. Ja tästä, näistä kaikista näkökulmista pitäisi sit muodostua tämä kokonaisuus, että miten voidaan järjestää yhdenvertaista pelitoimintaa ja sit mikä estää sen yhdenvertaisemman pelitoiminnan järjestämisen nuorille. Yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, että tunnistetaan ihmisten asemaa määrittävät yksilölliset ominaisuudet ja otetaan ne huomioon pyrittäessä reilun ja oikeudenmukaiseen toimintaan. Monesti puhutaan yhdenvertaisuudessa suhteessa tasa-arvoon, ja sen tasa-arvo tarkoittaa sitä, että jokaista ihmistä kohdellaan samalla tavalla riippumatta heidän yksilöllisistä ominaisuuksistaan, mutta yhdenvertaisuus menee sitten ikään kuin askeleen siitä edemmäs niin, että otetaan ne yksilölliset ominaisuudet huomioon ja hahmotetaan, että miten vaikka tietynlaiset henkilöt on aliedustettuja tai jollakin tavalla marginalisoituja siinä kontekstissa. Eli pyritään aktiivisesti ikään kuin tasoittamaan sitä tietä niille henkilöille, jotka ei lähtökohtaisesti ole sillä samalla viivalla. Pelitoiminnassa yhdenvertaisuusnäkökulman huomioiminen tarkoittaa sitä, että ensinnäkin tunnistetaan, että ihmisten asemaan pelikulttuurissa vaikuttaa hänen yksilölliset ominaisuudet, eli ei oleteta sitä, että totta kai kaikki voi osallistua ihan samalla tavalla, vaan ymmärretään ja tunnustetaan, että esimerkiksi syrjintää tapahtuu ja kaikki eivät ole lähtökohtaisesti aina samalla linjalla. Ja sitten toisekseen sitä, että aktiivisesti puretaan näitä eriarvoistavia rakenteita ja käytäntöjä. Tuossa aiemmassa puheenvuorossa Katja Huttunen Female Gaming Finlandista mainitsi, että nimenomaan siinä heidän toiminnassa ja se, mikä heidän jäseniltä ja muilta osallistujilta on tullut palautteena, on se, että on niin tärkeää, että luodaan niitä samoja mahdollisuuksia. Ja siinä näkyy nimenomaan se, että jos oletetaan lähtökohtaisesti, että
kaikki muka voisivat osallistua samalla tavalla, niin silloin ulkopuolelle jää ne henkilöt, joilla ei niitä samoja mahdollisuuksia ole. Eli niitä pitää aktiivisesti luoda ja nähdä ne kaikki esteet, mitä sen osallistumisen tiellä on. Pelitutkimuksessa tästä on käytetty muun muassa sellaista käsitettä kuin myrkyllinen meritokratia, joka liittyy pelikulttuuriin. Eli just se väärä oletus siitä, että jokaisella olisi lähtökohtaisesti samanlaiset mahdollisuudet osallistua, toimia, menestyä, mikä sitten käytännössä sulkee niitä ihmisiä, joilla niitä mahdollisuuksia ei ole sen toiminnan ulkopuolella. Yhdenvertaisuusongelmia pelikulttuurissa on tutkittu paljon, niistä on puhuttu paljon. Ehkä erityisesti viimeisen 10 vuoden aikana Gamergate-ilmiön jälkeen, mutta myös muutenkin. Tutkimukset kertoo yksiselitteisesti siitä, että digitaaliset peliympäristöt on syrjiviä ja jopa vihamielisiä marginalisoituja pelaajaryhmiä kohtaan. Olen nostanut tässä esille muutama esimerkki. Itse asiassa yksi dia taitaa tuosta vähän leikkaantua pois, mutta ei se mitään, voin kertoa teille, että mitä siinä sanotaan. Suurin osa tästä tutkimuksesta on kohdistunut naispelaajiin, ja se on sellainen, mitä on myös kritisoitu tosi paljon, ja omakin tutkimukseni on kohdistunut erityisesti naispelaajiin, ja sitä on syytäkin siihen on syytä suhtautua kriittisesti siitä näkökulmasta, että on hyvin tärkeää muistaa, että naiset ei ole ainoa pelikulttuurissa syrjitty ryhmä, mutta se on myös samaan aikaan hyvin kiinnostavaa, jos tätä sanaa voi käyttää tässä yhteydessä, että siitä huolimatta, että naiset on niin suuri pelaajaryhmä monien tilastojen mukaan, aktiivisista pelaajista noin puolet on naisia nykypäivänä, kun otetaan kaikki pelaamisen muodot huomioon, niin siitä huolimatta he on yhä niin marginalisoidussa asemassa pelikulttuurin kontekstissa. Mutta tosiaan suurin osa siitä tutkimuksesta, joka tarkastelee sitä, että millaisia syrjiviä rakenteita ja käytäntöjä pelikulttuurissa ilmenee, niin on kohdistunut nimenomaan naisiin. Ja tämä tutkimus on osoittanut, että naispelaajat kohtaa sukupuoleen perustuvaa syrjintää ja seksuaalista häirintää ja sitä, että sen vuoksi naiset sit joutuu kehittämään erilaisia selviytymistrategioita, kuten esimerkiksi olla käyttämättä pelien äänikeskustelutoimintoja tai jopa vetäytymään kokonaan pelaamisesta. Lisäksi tutkimuksissa on havaittu, että pelaajia profiloidaan etnisesti ja kohdellaan rasistisesti sen perusteella, ja näissäkin tutkimuksissa on kiinnitetty huomiota nimenomaan siihen äänikeskusteluihin, eli kun huomataan, että henkilö puhuu vaikka amerikkalaisten tutkimusten kontekstissa jollain aksentilla, niin siitä lähdetään tekemään etnistä profilointia, ja sitten se vaikuttaa siihen, että miten tähän pelaajan suhtaudutaan, tai että häneen voidaan kohdistaa esimerkiksi rasistista kommentointia ja muuta syrjintää ja häirintää. Ja lisäksi on tutkittu sitä, että sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvat pelaajat, kun he striimaa pelaamistaan, niin he kohtaa merkittäviä määriä vihapuhetta, joka kytkeytyy rasismiin, seksismiin ja homo- ja transvihaan. Eli siitä on olemassa paljon tutkimustietoa, että nämä yhdenvertaisuusongelmat tai tällaiset syrjivät rakenteet ja käytännöt ja suoranainen viha on ihan todellisia ja laajalti tunnettuja ja koettuja ilmiöitä digitaalisessa pelikulttuurissa. Myös tässä mun omassa väitöstutkimuksessa, joka keskittyi siis suomalaisiin naispelaajiin, niin huomasi näiden ilmiöiden toistumisen myös täällä suomalaisessa kontekstissa. Toki pelaaminenhan on lähtökohtaisesti kansainvälistä, että jos puhutaan suomalaisista pelaajista, niin luultavasti he pelaavat kuitenkin siellä samoilla servereillä vähintäänkin muiden eurooppalaisten kanssa. Mutta se, miten tässä mun tutkimuksessa nämä ongelmat näkyivät suomalaisten naispelaajien kohdalla,
oli esimerkiksi se, että yli puolet näistä osallistujista kertoi pelaavansa enimmäkseen yksin. Eli tämä on muutenkin tyypillistä, että vaikka nais- ja tyttöpelaajat, vaikka he pelaisivat kuinka aktiivisesti, monipuolisesti, niin se heidän pelaaminen ei välttämättä tule näkyväksi juurikaan, koska he voi sulkeutua siihen omaan yksinäisyytensä ja harrastaa sitä vaikka just niin, että ei osallistu sosiaaliseen vuorovaikutukseen, ei liity kiltoihin tai muihin ryhmiin, ei osallistu äänikeskusteluun ja niin edelleen. Eli silloinkin, kun se pelaaminen voi olla hyvinkin aktiivista, niin se ei välttämättä tule lainkaan näkyväksi. Ja se voi olla yksi näistä selviytymis- tai suojautumiskeinoista siinä ympäristössä. Tässä samalla linjalla näkyy myös se, että suurin osa, lähes 64% niistä mun tutkimuksen osallistuneista naisista ei kuulunut mihinkään pelaajayhteisöihin. Sitten myös oli yksi osoitus tästä, siitä, että miten se naisten pelikulttuurinen toimijuus voi olla tavallaan aktiivista, mutta jää enemmän sellaiseen kuluttajan kuin tuottajan ja aktiivisen toimijan rooliin, niin on nämä luvut siitä, että vaikka 47% osallistujista oli katsonut elektronista urheilua, seurannut sitä jossain määrin, niin noin 6,5% ainoastaan oli itse osallistunut siihen millään tavalla. Ja sitten tuosta seuraavasta numerosta puuttuu toinen luku, mutta se oli 71% seurasi pelimediaa, mutta sitten vain 22% itse tuotti jonkinlaista pelimediaa. Ja silloin kun esimerkiksi näitä voidaan, mun tutkimuksessahan ei ollut miespelaajien mukana, mutta voidaan katsoa esimerkiksi suomalaisten pelaamista mittaavan pelaajabarometritutkimuksen lukuja, niin niissä näkyy se, että Suomessakin poikien ja miesten sellainen oma tuottaminen ja aktiivinen osallistuminen on aktiivisempaa kuin samanikäisten naisten ja tyttöjen. Se, mikä oli ehkä aika pysäyttäväkin luku, vaikka ei välttämättä valitettavasti yllättänyt sinänsä, mutta silti se, että huomasin, että 3/4 tutkimukseen osallistuvasta naisesta oli kokenut sukupuolensa vaikuttavan pelaamisharrastukseensa ja useimmiten negatiivisella tavalla. Eli jos palataan siihen väärään olettamukseen siitä, että kaikki on samalla linjalla pelitoiminnassa ja esimerkiksi sukupuolella tai muilla yksilöllisillä ominaisuuksilla ei ole välejä, niin kyllä sillä selkeästi on näiden osallistujien kokemuksen mukaan. Sukupuoli tuottaa monenlaisia esteitä naispelaajien pelikulttuuriselle toimijuudelle, mikä näkyy just siinä, että vaikka olisi kuinka kiinnostunut, vaikka pelaisi kuinka paljon monipuolisesti, vaikka harrastaisi kaikkea muutakin pelaamiseen liittyvää kuin sitä itse pelaamista, niin siitä huolimatta se oma toiminta, sille asetetaan rajoja, joiden tarkoitus on suojella itseä, ja sitten se voi rajoittua vain hyvin kapealle ja näkymättömälle alueelle joissain tapauksissa. Tässä on myös tässä diassa yksi lainaus sieltä mun kyselyaineistosta, missä yksi vastaaja kuvasi just, että en koskaan pelaa nettipelejä tuntemattomien kanssa, ei tee mieli joutua törkyaallon kohteeksi painaisena olemisesta. Viihdyn paremmin omissa maailmoissani, joissa ei ole paineita suoriutua. Ja tämä kuvaa sitä toistuvaa kaavaa, mikä niissä vastauksissa näkyi, että suuri osa niistä naisista, jotka osallistuivat tähän mun tutkimukseen, kertoi siitä, että heillä on selkeä käsitys, jonka mukaan jos he osallistuu jollain tavalla näkyvässä roolissa sillä tavalla, että muille osallistujille käy ilmi, että he on naisia, niin siitä seuraa huonoja asioita, joita he ei halua, ei uskalla kohdata, ja sen takia he sitten mieluummin jättää tekemättä niin. Tähän mä olen myös koonnut niitä erilaisia vaikutuksia, mitä tähän tutkimukseen osallistuvat naiset kuvas sukupuolellaan olevan omaan pelaamiseensa. Oli yllättyneisyyttä ja epäuskoa. Yksi tavallaan hauskin esimerkki omasta haastatteluaineistosta oli se, että yksi haastateltava kertoi, että kun hän on sanonut jollekulle, että mä pelaan vovia, niin hänelle on vastattu, että onko sä varma,
Onko sä varma, että sä pelaat Vovia? Tiedät sä, mitä se on? Eli jopa tällaisella tavallaan huvittavallakin tavalla suhtaudutaan siihen ihan vain, että joku neutraalisti kertoo, että tätä minä teen ja tämä minua kiinnostaa. Että jotenkin niin kuin vähätellään sitä omaa kykyä arvioida omaa kiinnostustaan ja myös sitä, että tietääkö hän, mitä hän tekee ja tietääkö hän, että mihin hän osallistuu ja tällaisia asenteita. Sitten puhuttiin paljon alhaisista odotuksista ja kaksostandardeista, jotka oli kiinnostavasti samanaikaisesti sellaista, että oletettiin, että jos joku on nainen ja pelaa jotain, niin hän on automaattisesti siinä taidollisesti tosi alhaisella tasolla. Mutta sitten myös samaan aikaan kuvattiin, että naisen pitäisi olla tosi hyvä tullakseen kohdelluksi sellaisena normipelaajana. Et jotenkin koettiin samanaikaisesti, että se rima sitten naispelaajille on paljon korkeammalla kuin miespelaajille. Sitten puhuttiin kaikenlaisista ennakkoluuloista ja stereotypioista. Esimerkiksi siitä, että haluaa pelata tietynlaisia rooleja. Että totta kai sä haluat olla supportti tai hiilu tai mitä ikinä haluat pitää huolta muista pelaajista. Ja sitten taas toisaalta sellainen, että esimerkiksi kun pelattiin jotain vaativaa tiimipeliä, niin koettiin tai tulkittiin niin, että jos mukana oli nainen tiimissä, niin että nainen reagoi kauhean tunteella kaikkeen strategiseen keskusteluun ja etenkin palautteeseen silloinkin, kun se ei todellakaan ollut tämän osallistuvan naisen kokemus. Kerrottiin naisvihasta ja häirinnästä, siitä, että saa monenlaisia häiritseviä viestejä, esimerkiksi seksistisiä kommentteja, niin sanottuja vitsejä, joita joutuu kestämään sen takia, että oma sukupuoli on muiden pelaajien tiedossa. Sitten puhuttiin myös esimerkiksi ulossulkevasta pelisuunnittelusta, eli siitä, että koettiin, että pelejä on kiva pelata, mutta niistä kyllä huomaa, että ne on suunniteltu jollekin muunlaiselle pelaajalle kuin mitä minä olen. Vaikka sellaista ei olisikaan ikään kuin eksplisiittisesti tehty tai kommunikoitu, mutta sitten sitä pelatessa voi huomata, että hetkinen, minua ei ole oletettu tämän pelin pelaajaksi tai kohderyhmäksi. Ja sitten toisaalta puhuttiin myös positiivisesta huomiosta. Eli siitä, että jos on ainoa nainen jossain esimerkiksi pelaajaporukassa, niin siihen voi liittyä myös sellaista positiivista huomio- ja erityiskohtelua, joka myös nostettiin esille näissä kokemuksissa. Suomalaisten pelaavien nuorten kokemuksista yhdenvertaisuusongelmista on tehty selvityksiä tässä aiemmin jo Essin esittelemässä Helsingin kaupungin nuorisopalvelujen Non-Toxic-hankkeen ja yhteistyössä Suomen elektronisen urheilun liiton kanssa tekemässä kyselyssä. Ja siinä se kysely tehtiin kilpailullisia pelejä pelaaville nuorille. Ja siinä yli puolet kyselyn vastaajista kertoi havainneensa toisen pelaajan pelitaitojen haukkumista, nimittelyä, vähättelyä ja solvaamista, rasistisia ja homo- ja transfobisia kommentteja, toisen pelaajan äänen tai puhettavan negatiivista kommentointia, vihapuhetta, uhkailua sekä pelaajan ikään, sukupuolen, ulkonäön ja seksuaalisen suuntautumiseen liittyvää kielteistä kommentointia. Tämä on myöskin hyvin arvokas selvitys siitä näkökulmasta, että siinä näkee, että tämä on nimenomaan suomalaisten nuorten, jotka osallistuu johonkin järjestettyyn pelitoimintaan. Muistaakseni nämä olivat juuri sellaisia, jotka osallistuivat nuorisopelitoimintaan, niin heidän kokemuksia siitä, että millaisia asioita he kohtaa pelatessaan. Ja huomaa just, että monet näistäkin syrjivistä ja häiritsevistä kommenteista kohdistuu nimenomaan sen, ei siihen itse pelaamiseen, vaan nimenomaan siihen pelaajan henkilökohtaisiin ominaisuuksiin.
Mut millaisia yhdenvertaisuustyökaluja sitten on olemassa tai on ehdotettu tai on kokeiltu sekä tutkimuksen näkökulmasta että käytännössä? Kuten puhuttu, niin tutkimusta on tehty paljon pelikulttuurin erilaisista ongelmista, myös tähän yhdenvertaisuuteen liittyen, minkälaista syrjintää esiintyy, ketkä sitä kohtaavat, mitä se niissä uhreissa aiheuttaa ja niin edelleen. Mutta ei juurikaan tutkimusta ole tehty siitä, että no miten näitä ongelmia nyt sit voitaisiin lähteä ratkaisemaan. Ja toki tämä ei ehkä ole täysin reilukaan vaatimus, koska tutkijat ei yleensä ole sellaisessa asemassa, että voitaisiin lähteä itse toteuttamaan erilaisia kokeiluja, mutta olisi kuitenkin hyvä, että tutkijat toimisivat kenttäväen, niin sanotun kenttäväen tukena tässä ja tekisi yhteistyössä erilaisia kokeiluja ja yrittäisi rakentaa myös tutkimukseen perustuvaa tietoa siitä, että mitä voitaisiin lähteä tekemään, että pystyttäisiin rakentamaan yhdessä parempaa pelikulttuuria. Yksi tällainen aika tuore yleiskatsaus näihin yhdenvertaisuusongelmiin ja niiden ratkaisuihin on tällainen Regina Pauketatin viime vuonna julkaiseva artikkeli, joka keskittyy erityisesti tällaisten tai yliopistoympäristöjen e-urheilutoimintaan, jossa on sitten nuoria aikuisia mukana. Ja että hän on tarkastellut, että millä tavoin, tai tehnyt sen listan suosituksista siitä, että millä tavoilla tällaisissa ympäristöissä voisi edistää yhdenvertaisuutta. Se, mitä hän ehdotti, oli ensinnäkin tällaisen periaatteiden ja sääntöjen luominen, code of conductit, ja vastaavat ohjenuorat, jotka sitten ikään kuin sanallistavat sen, että mikä tässä ympäristössä on ok ja mikä ei ole. Toisekseen osallistujien kouluttaminen häiritsevän käytöksen tunnistamisessa ja siihen reagoinnissa, mikä on myös sellainen aika suuri haaste, että paljon on vieläkin sellaisia asenteita erilaisissa ympäristöissä, että kaikenlainen sellainen trash-talkkaaminen ikään kuin vaan kuuluu siihen ympäristöön, jolloin se kynnys puuttua siihen kasvaa merkittävän korkeaksi, jolloin on sitten koettu hyödylliseksi se, että järjestetään ihan koulutuksia siitä, missä käydään läpi, että hetkinen, että onko ok sanoa näin tällaisessa tilanteessa vai ei ole. Ja mitä jos joku sanoo, mitä me sitten tehdään, mitä voi itse vaikuttaa siihen, vaikka ei olisikaan se, joka olisi vaikka sen kohteeksi joutunut. Rekrytointistrategioiden laajentaminen on yksi sellainen keskeinen asia, mikä on nostettu usein esille, koska koetaan usein, että ongelma on se, että on hyvin kapea se osallistujaryhmä lähtökohtaisesti, mutta sitten on vaikeaa jotenkin laajentaa sitä, niin se, että sit tietoisesti kehittää erilaisia strategioita siihen, että saa aiempaa monimuotoisempaa jengiä mukaan, niin on koettu hyödylliseksi. Ja sitten tähän liittyen myös käytössä olevien pelien ja alustojen monipuolistaminen. Tässä mainittiinkin, niin itse asiassa Minna Koirikin mainitsi tuossa pelimiitti-esityksessään siitä, että voidaan rikkoa niitä pelitapahtumien vallitsevia skeemoja ja siitä, että mietitään sitä, että no, tarviiko aina olla just tätä peliä esimerkiksi vai voisiko olla jotain muuta, joka voisi houkutella paikalle uudenlaista yleisöä. Omassa tutkimuksessa noista suomalaisista e-urheiluorganisaatioista, niin siinä haastatteluissa mainittuja yhdenvertaisuuskäytäntöjä oli esimerkiksi sellainen, että organisaation arvot määritellään selkeästi. Ja tämä on ehkä se oli osittain sellainen asia, että jotkut organisaatiot kokee, että heillä on olemassa arvot, mutta ne on ikään kuin tällaista niin kuin yhteisesti jaettua hiljaista tietoa, jota ei ole sit nähty tarpeelliseksi esimerkiksi kirjoittaa ylös mitenkään, koska oli sellainen vahva kokemus siitä, että kaikkihan me halutaan näitä asioita, kaikkihan me halutaan yhdenvertaista pelitoimintaa esimerkiksi, mutta sitten ikinä ei ollut pysähdytty käymään sitä keskustelua ääneen ja vaikka kirjoittamaan niitä asioita ylös. Tähän liittyen
esimerkiksi yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelma on sellainen, että sehän on lain vaatima esimerkiksi oppilaitoksissa ja joissakin muissa tällaisissa organisaatioissa, joihin voi liittyä pelitoimintaa. Mutta sitten näissä on vaarana se, että ne jää pelkästään sellaiseksi lain vaatimaksi kirjalliseksi tuotokseksi, ja niihin ei kiinnitetä sit sen enempää huomiota, että ikään kuin se laaditaan, koska laki vaatii laatimaan, ja se tehdään lain vaatimusten mukaan, mutta sitten siinäkään ei käydä sitä keskustelua, että hetkinen, mitä nämä asiat meille merkitsee, mitä ne merkitsee juuri tässä organisaatiossa, ja ennen kaikkea sitä, että miten me sitten tehdään tätä toteen, tätä meidän yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelmaa. Siinä meidän tutkimuksessa suomalaisista e-urheiluorganisaatioissa oli siis mukana tapahtumaorganisaatioita, oppilaitoksia, joissa on e-urheilukoulutusta, ja sitten lisäksi tällaisia muita esimerkiksi yhdistystoimijoita, jotka järjesti pelitoimintaa nuorille, oli kohderyhmänä, ja siinä huomattiin, että silloin esimerkiksi oppilaitosten kohdalla se yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelma oli herkemmin sellainen vain lain vaatima asiakirja, vaikka he mainitsikin sen, että se on olemassa ja se on sinänsä tärkeä paperi, että sitä vaaditaan, mutta sitten kun oli vaikka sellaisia yhdistystoimijoita, jotka oli vapaaehtoisesti lähteneet tätä laatimaan, niin silloin se oli oikeasti ollut sellainen, että he miettivät, että mitä tämä merkitsee juuri heille ja miten he voisivat siinä yhdistyksessä toteuttaa. Myös näissä organisaatioissa oli käytössä erilaisia ohjeita ja periaatteita, kuten Code of Conduct tai turvallisemman tilan periaatteet, joita he sovelsivat omissa verkkotapahtumissa, verkkoympäristöissä ja sit fyysisissä tapahtumissa ja muussa toiminnassa. Oli paljon erilaisia hyviä, hyväksi todettuja käytäntöjä, kuten moderointi ja sitten se, että vaikka kun tuli uusia henkilöitä toimintaan, niin heidät vaadittiin hyväksymään omat säännöt, häirintäyhdyshenkilöt ja sitten yhdenvertaisuutta edistävää viestintää. Se, millaisia haasteita me havaittiin tässä tutkimuksessa, niin ne oikeastaan suurin osa niistä liittyy jo näihin käytössä oleviin yhdenvertaisuustyökaluihin. Mutta ne oli tavallaan sellaisia, näin kaikki olleet niitä organisaatioiden itse sanallistamia, vaan myös osittain sellaisia, mitä me huomattiin, että mitä ei nostettu esiin, tai että mitä he itse ehkä sit olleet miettineet. Yksi hyvin yleinen oli se, että esimerkiksi organisaation viestinnässä puhuteltiin kaikkia, eikä tiettyjä ryhmiä. Ja se on tämä oli sellainen ehkä niin kuin laajempikin yleinen ongelma, että kun kysyttiin näiltä organisaatioilta, että mitä yhdenvertaisuus teille merkitsee, ja sitten toisaalta sitä, että mikä se heidän kohderyhmä tai osallistujaryhmä on, ja onko he pyrkineet jotenkin laajentamaan sitä siitä, mitä se tällä hetkellä on. Niin kaikki nämä organisaatiot, jotka meidän tutkimukseen osallistui, kokivat ensisijaiseksi ehkä ongelmaksi sen, että se osallistujan kuva, tässä kohtaa e-urheilija, mutta ihan yhtä hyvin voitaisiin puhua esimerkiksi pelaajasta pelitoiminnassa, niin se kuva siitä, että kuka on se osallistuja, on jotenkin hyvin kapea, ja myös se osallistujaryhmä on hyvin kapea, ja kaikki yksiselitteisesti koki tämän ongelmalliseksi, ja heillä oli halua jotenkin laajentaa sitä, ja laajentaa myös sitä omaa osallistujaryhmää. Mutta sitten samanaikaisesti puhuttiin paljon siitä, että mut mehän ollaan avoimia kaikille. Et me ei estetä ketään osallistumasta. Tänne saa tulla kuka tahansa, ja meidän viestintä on neutraalia. Et me ei pyritä niinku sillä sulkemaan ketään myöskään ulkopuolelle. Ja tämä on yksi sellainen iso ongelma, mikä toistuu tosi laajasti monenlaisessa pelitoiminnassa ja e-urheilutoiminnassa. Eli se, että kun puhutaan kaikkia,
niin silloin oikeastaan puhutellaan jo sitä kohderyhmää, joka on sen stereotypian mukainen ja johon sitten muut sen stereotypian ulkopuolelle jäävät eivät välttämättä koe kuuluvansa. Minna Koirekivi mainitsi omassa esityksessään tuosta pelimiittitoiminnasta, että siellä oli esimerkiksi tullut sellainen osallistujapalaute, että jos ei oltaisi erikseen mainittu tämän toiminnan viestinnässä, että tämä on myös näille henkilöille, niin en olisi osallistunut. Ja mun mielestä tämä kiteyttää tosi hyvin sen, mistä tässäkin on kyse. Et silloin kun viestitään kaikille ja silloin kun rakennetaan toimintaa kaikille, niin tullaan tosi usein vahingossa rajanneeksi hyvin kapeaksi sitä, että kenelle se toiminta tai ketkä kokevat sen toiminnan olevan itseään varten. Tähän liittyen myös kuvastot on olleet hyvin yksipuolisia. Et ihan se käytännön niin kuin visuaalinen viestintä, mitä pelitoimijat harjoittaa. Et vaikka siellä vaikka verkkosivuilla lukee, että toivotamme mukaan monenlaiset pelaajat, niin silloin kun verkkosivuston kaikki kuvat tai vaikka kaikki Twitter- tai Instagram-kuvat ovat vain hyvin kapeasta osallistujajoukosta, niin silloin se on ristiriidassa sen sanallisen viestin kanssa. Ja monet voi olla aika herkkiä sen suhteen, että he voisivat katsoa, että onko tämä toiminta mua varten, näkyykö täällä mun kaltaisia ihmisiä, ja jättää osallistumatta sen vuoksi. Olen hyvin iloinen siitä, kun Essi-Taino kertoi esityksessä, että Nontoxic-hanke on nyt toteuttamassa esimerkiksi tällaista monimuotoisempien pelaajanuorten kuvapankkia, jota sitten kaikki voi esimerkiksi hyödyntää silloin, kun haluaa viestiä siitä, että tänne on monenlaiset ihmiset tervetulleita mukaan. Lisäksi näitä haasteita oli se, että organisaatiot tunnistaa kyllä nämä yhdenvertaisuusongelmat pelaamisessa, mutta niitä ei tunnisteta kovin herkästi siinä omassa toiminnassa. Ja tämä voi toki kytkeytyä myös siihen, että nämä organisaatiot, jotka lähti mukaan meidän tutkimukseen haastateltavaksi, niin on ehkä sellaisia, että he on aika hyvin kartalla ja heillä on tosiaan olemassa jo monenlaisia yhdenvertaisuustyökaluja, jolloin sit voi olla, että niitä ongelmia on siellä vähemmän kuin muualla. Ja sitten resurssit oli merkittävä haaste, mistä on myös ollut tänään jo aiemmassa puheenvuorossa puhetta, että haluttaisiin kovasti tehdä esimerkiksi joillekin ryhmille, jotka eivät ole jo mukana toiminnassa, niin erityistoimintaa, mutta kun toimitaan vapaaehtoispohjalta, niin ei ole olemassa erityisiä resursseja, joita laittaa just siihen. Meillä tässä omassa analyysissämme siitä, että millaisia näitä yhdenvertaisuuskäytäntöjä ja sitten haasteita on tämän toiminnan järjestämisessä, niin huomattiin, että on kolme sellaista osa-aluetta, jotka on erityisen keskeisiä sen yhdenvertaisuuden edistämisessä. Ensimmäinen niistä on viestintä, eli totesimme, että on erityisen tärkeää, että tehdään tällaista mukaanottavaa, eli inklusiivista, ja erityisesti sellaisiin ryhmiin, jotka eivät lähtökohtaisesti oleta itse olevansa kohderyhmää, niin heihin kohdennettua sanallista ja kuvallista viestintää. Eli ei sanota, että kaikki ovat tervetulleita, vaan yritetään lähettää mahdollisimman monille eri ryhmille sitä viestiä, että juuri sinä, juuri sinunlaiset ihmiset ovat tänne tervetulleita. Toinen näistä keskeisistä osa-alueista on rekrytointi, eli mikä tarkoittaa käytännössä se, että keitä yritetään saada toimintaan mukaan. Ja tässäkin kohdennetaan se toiminnan suunnittelu erityisesti niihin ryhmiin, jotka jää sen nykyisen toiminnan ulkopuolelle. Ja se on ehkä myös se, mikä on kaikkein vaikein tehdä. Mutta yksi keinoja niihin on se just, että mietitään, että mikä voisi olla vaikka, että hei, meillä pelataan vaan CS. Voitaisiko ehkä pelata joskus jotain muutakin, sellaista, jota pelaa sellaiset tyypit, jotka ei ehkä koe lähtökohtaisesti tätä meidän toimintaa vielä houkuttelevaksi. Ja sitten kolmanneksi noi ohjenuoret. Ja sitä ei ehkä voi
tarpeeksi tai ainakaan liikaa korostaa, kuinka tärkeää on se, että on kirjallisessa muodossa se, että mitkä on ne meidän säännöt sille, että miten täällä toimitaan, toiset huomioon ottaen, toisia kunnioittaen, niin että luodaan sitä mahdollisimman turvallista tilaa kaikille, jotka tähän meidän toimintaan osallistuu. Näissä on tärkeää se, että paitsi että ne on kirjallisia, kirjallisen muoto on puettu, myös se, että ne tuodaan tiedoksi monella eri tapaa selkeästi kaikille, jotka siihen toimintaan osallistuu. Et esimerkiksi just niin, että ne käydään läpi joka ikisen tapahtuman aluksi, että ne on selkeästi näkyvillä Discord-alueella, että ne pitää hyväksyä ennen kuin mukaan pääsee. Et ei voi käydä niin, että henkilö, joka on mukana, niin ei tiennyt, että on olemassa tällaisia ohjeistuksia, jotka pitää hyväksyä. Ja sitten ei pelkästään se, että on esimerkiksi niitä kirjoitettuja arvoja ja toimintaohjeita, vaan myös se, että on selkeät käytännöt sille, että miten toimitaan, jos jotain tapahtuu. Miten henkilö toimii, joka on osallistumassa vaikka pelitoimintaan, miten nuori toimii, jos häneen kohdistetaan häirintää. Että hän tietää heti, että hei, nyt voin tiedän, missä on ohjeistukset siihen, että miten minun pitää tässä tilanteessa toimia, keneen voin ottaa yhteyttä, mitä voin tehdä, ja on luottamus siihen, että minua kuullaan, tämä otetaan vakavasti, ja että tämä vaikka yhdistys tai joku muu organisaatio, joka sitä toimintaa järjestää, ottaa sen vakavasti ja hoitaa sen asian loppuun asti. Ja tässä on esimerkiksi tällaiset häirintäyhdyshenkilöt, keskeinen esimerkki siitä, että miten tätä toteutetaan käytännössä. On olemassa paljon resursseja, joita voi hyödyntää tässä oman toiminnan yhdenvertaisuuden edistämisen suunnittelussa ja käytännön toteutuksessa. Itse hehkutan Non-Toxic-hankkeen koulutuksia ja materiaaleja erityisesti. Kuten kuulittekin jo Essiltä, niin sieltä on tulossa se aloittelijan opas yhdenvertaisen pelitoiminnan järjestämiseen, mikä on varmasti sellainen paljon kaivattu resurssi tälle kentälle ja toivottavasti tulee monelle hyödyksi, mutta on olemassa paljon muitakin, mitä siellä hankkeessa on aiemmin toteutettu. Seulilla, eli Suomen elektronisen urheilun yhdistyksellä, on tämä eettinen ohjeisto ja myös esteettömän tapahtuman järjestämisen opas, ja sitten on esimerkiksi pelikasvattajan käsikirjat, joissa on näitä asioita käsitelty. Ja näillä puhein kiitän teitä kaikkia ja toivotan kaikille oikein hyvää kesää.